Niin, ja tervetuloa joulukalenterin pariin. Se on se luukku 16. Ja kyseessähän on kotimainen symfoninen black metal bändi nimeltään Wargraf. Wargraf on perustettu 2015 Hyvinkäällä. Ja Wargrafissa haastattelussa sanoi, että bändin nimi tulee ruotsankielisestä sanasta Varg, susi ja graf, hauta, eli susi, suden hauta. Hänen mukaansa Wargraf on lepopaikka, jossa eläimellinen viisaus väijyy vain noustakseen uudelleen. Ja Wargraf on erittäin loistava bändi. Tämä on kolmas täyspitkä levy. Edellinen levy tuli 2019. Sanotaan, että ensimmäinen levy oli ehkä Netherstorm oli 2018, joka tuli yllättämään monet black metalin ystävät. Ja Reign in Supreme Darkness oli hyvin paljon samantyyppinen kuin ensimmäinen. Eli Wargrafin kanssa voidaan sanoa, että jos pidät Wargrafista, niin pidät Emperorista ja Limponic Artista, Odiumista. Anteeksi. Opitamme Enslavement, Covenant, Dimmu Borgir, Nocturne Mortum, Abigor, Ymir ja niin edelleen. Tästä uusimmasta levystä, mikä nyt on ilmestynyt, jonka olen kuunnellut tänään, eli The Night Hold on ilmestynyt tosiaan eilen ja täyspitkä kolmas levy. Ja täytyy sanoa, että 59 minuuttia kestää, 12 biisiä. Mutta yksikään biisi ei ole puuduttava. Jos olet Emperoria kuullut, ja varsinkin Anthem to Velgin Dags tai In the Night Eclipse tai Limponic Artea, niin olet sitten kyllä aivan samalla linjoilla. Koska jos lähdetään Moonless Abyss, The Wind of the Night Hold, ensimmäinen biisi, on juuri sellaista, mitä esimerkiksi Anthem to Velgin Dags tai In the Night Eclipse Emperorilla edustaa. Throw in the Woods of the Breathing Shadows on taas enemmän Limponic Artia. Sitten kolmas biisi, Challenge of Silvers and the Blood, vokalistin ja soitanta on juuri sellaista, mitä symfoninen black metalli tarvitsee. Tai Imperial Malicessa on vähän samanlaista tyyliä kuin Dimmu Borgirin vanhemmassa tyylissä. Sitten taas Curse of the Blackwood Lake on taas, mennään taas sitten Limponic Artin puolelle. Encircle on Spectral Dimension on sitten seuraava, eli kuutos biisi. Siinä on taas enemmän Emperoria. Sanoisin, että Emperorin In the Night Eclipsen soundi on niin kuin aivan täysin kosketeltavissa. Tämä biisi voisi olla ihan hyvin Emperorin biisi. On tämä niin samantyylinen. Tosiaan tässä ei matkita mitään. Sitten Tribute of the Night Rider on taas enemmän sinne Abhorrensen, Limponic Artin Abhorrensen maisemille. Ja sitten Into the Shadows of the Crypt on taas Emperoria. Sitten taas The One Lurks Beyond Starscape, myös Emperorin tapainen. A Dark Consecration, 10-biisi, on taas, siinä on Emperoria, myös Limponic Artia. Mutta sitten taas Creator of the Through the Realm on enemmän vanhaa 90-luvun loppupuolen Dimmu Borgiria. Mutta sitten taas Ghostland, eli viimeinen biisi, niin on ihan sitten taas kaikkia näitä yhdistelmä. Mutta taas oma soundissa Wargrafilla on ihan ohitettu, tai siis tunnettavissa. Ja bändissähän on vain yksi jäsen, eli tämä yhden miehen bändi, eli We Gods. Storm Rank on keyboardissa ja Grave Werewolf von Armageddon on vokalisti. Tämä kuuluu ehdottomasti black metal-levyihin tämän vuoden levyissä, jota en ole todellakaan uskaltanut arvostella kunnolla vielä. Että otan vähän tässä juomaa, että pysyn loppuun. Niin sanon, että koska monet
saitit ja yleensäkin levyn arvostelijat, jotka tekevät levyarvosteluja tai jotain, niin ovat tehneet jolle semmoisen niin sanotun listan, mikä on vuoden parhaampia levyjä. Ja itselleni sanoisin, että Warcraft on heittämättä top 5. Jopa voisin sanoa, että 5 parhaasta suomalaista black metal-levystä, niin menee jopa kakkosijalle, ellei ykköseksi. Eli Warcraftin In the Night Hold on minulle täysosuma, eli 5/5 siinä mielessä. Ja tämä on tälle päivälle joulukalenteriin jokaiselle black metallin ja erityisesti symfonisen black metallin ystäville. Tämä on herkkua. Siinäpä se nyt oli taas tälle päivälle ja lauantain viikonlopun erittäin Master Price huippu. Hyvä, ei ole oikeastaan missään vaiheessa Warcraft ei ole tehnyt huonoa levyä, tai siis ei ole, en ole pettynyt näihin ensimmäisellä levyllä, olin jo silleen, että mitä ihmettä, kuka voi tehdä tämmöistä suomalainen, joka kuulostaa aivan norjalaista Emperorilta tai Limponic Artilta, mutta omalla tyylillään ja soundillaan, ja siinä on semmoista suomalaisuutta myös hyvin paljon tässä tunnelmassa, ja ei varmasti jätä ketään kylmäksi. Eli Warcraft ja The Night Blood Hold 5/5, jos minun pitäisi antaa pisteet. Ehdottomasti tämän vuoden parhaimpia black metal-levyjä. Ja suosittelen lämpimästi kaikille, jotka tämän tyyppisestä musiikista pitävät. Olen todella otettu, että näinkin kova on tällä bändillä, että ei yksikään levy, Netherstorm, varsinkaan ensimmäinen debyyttialbumi ja Rage in Suburban Darkness ja sitten tämä The Nighthold, niin ei ole sellaisia huonoja levyjä ollenkaan tämä bändi tehnyt. Kiva oli taas, että tämä tuli tässä vuoden lopulla, että sain tämän kuunnella ja arvostella ja pidän todella tästä levystä. Ja suosittelen kaikille lämpimästi. Ja siinäpä se oli luukku 16 ja huomenna palaamme sitten taas varmaan jonkun klassikkolevyn parissa. Kiitos ja hyvää illan jatkoa kaikille. Hei hei.